Sitä sanotaan, että toisen romu on toisen aarre, huarre, niin kuin Savossa sanotaan. Ja tässä on vähän siivoiltu nurkkia ja kaikenlaisia löytöjä tehty, mitä ei Jouni otti nyt meillä olevan olemassakaan. Tuossa tungi jo jäteastiaan, mutta keskiviikkona, niin kun torstai aamuna vasta ajaa jäteaato, niin siellä on muutama raiderin nuo takaa koppa ja tuossa on tuon vanhemman 85 pöydällä olevan etumuovi ja astilaavattilö, että no, joku voi tarvita. Tuossa on metallin keräksemmän, jos se käytetty 111 sen tai 112 sen pöytä. Vastaava löytyy laatikossa ihan uusi, jolle jos rupeaa jollain menemään entinen ihan finaali. Yksi Riderin 103 pöytä. Me on näitä aina hiekkapuhallettu ja muolattu allalta päin, niin kuin, jos on vähän ruosteisia sattunut olemaan. Siinä on yksi, siis pelkkä runko. Tuolla löytyy laatikossa oleva uusi 112 sen 115 sen hydrostaatin niin kuin perää. Sitten on TS-138 variaattori. Sitten on 200-sarjan AVD:n periä, kolme kappaletta. Nämä on, näistä kaksi on täysin toimivia. Yhdestä on tämä akseli vääntynyt. Kun kone oli mennyt pari kertaa ympäri, niin se oli vääntänyt tuo akselin. Mutta nämä on niinku pyöriviä ja nyt tietysti joku kysyy, että minkä takia ne on vaihdettu. Oletus on ollut, että vika on siellä, mutta se ei ole ollutkaan. Sitten löytyy ihan uusi 111 sen hydrostaatti, nykimätön. Pari jakkarata ja tämä on 115 sen takakuoppa. Kaikenlaista uskomatonta niinku kertyä 15 vuoden aikana. Tässä oli nyt vaan semmoista pintaraapasua näistä järeimmistä osista. Ken tuntee, että olisi tarvetta tämmöisestä, niin laittakaa mulle sähköpostia jouni.toppi@metsola.info tai voi vaikka kilauttaakin, kun puhelin on keksitty. Yksi 450 meni tämän näköiseen olotillaan, kun ei kestänyt ajaa hiluksilla yli. Elämässä sattuu ja tapahtuu muillekin kuin meikäläisille. Se on maro.